Erittäin mahtavaa päivää vaan kaikille. Tällä kertaa meillä olisi pitkästä aikaa uuden auton esittelyvideota. Ansia töitä, valvottuja öitä, viikkoja tiellä, saadas valtia niillä, silmiä painai, unihanna laina. Erittäin mukavaa päivää vaan kaikille. En ole tosiaan paljon puhunut, että uutta pirssiä hankkisin, mutta nyt tuli sellainen viikko sitten hommattua. Elikkä tää on ollut mulla nyt melkein viikon, elikkä viime torstaina käytiin hakea joskus 4-5 aikoihin ja tänään on nyt torstai ja kello on vähän yli puolen päivän, elikkä melkein viikon ollut tää auto mulla ja näin. Jengi tosiaan varmaan tunnistaa, mutta siellä lukee, että Saab. Tää on tosiaan vuoden 2005 Saab 95 2.0 Turbo. Tää on tosiaan nyt talvikuosissa, elikkä täällä on talven ajan on nää lisäpitkät tässä keulilla. Ne lähtee sitten keväälle pois. Siinä on tommonen viritelmä, että se on kilpi laitettu noin ja siinä on 4 valot ja joo. Ihan ok aluvanteet, kesä ja talvirenkaat on kaikki aluvanteilla ja vähän siinä on tollaista jälkeä, kun se on käytetty auto, mutta ei mitään kovin vakavaa. Täällä on tosiaan bensakorkki. Tänne tankataan tosiaan tähän autoon RE85, eli ajaminen on aika halpaa. Vetokoukku tosiaan löytyy, se on nyt tärkeä tässä, että saa ensi vuonna kärryy kiskattua ja pääsee miitteihin. Ja täällä on ihan nahkajakkarat sisällä. Siellä on vähän roinaa, älkää sitä välittäkö. Täällä on jo ehditty ajelee. Kattokaa mitä täällä on. Siis täällä on niinku... Siis ei jumankautta. Mennään tänne sisälle seuraavaksi. Monitoimiratti, jolla laitetaan copyright-musat sieltä pois ja näin. Tällainen sisusta, täysnahkapenkit löytyy, sielläkin on roina, älkää välittäkö. Tosiaan automaattivaihteistolla, en oikein tykkää, mutta nyt sattui olemaan niin edullisesti tällainen tomaatti, niin otettiin nyt tää. Ja tosiaan 267 000 kilsaa siellä on mittarissa ja joo, en mä tiedä, pitääkö meidän katsoa sitä moottoritilaa tuolta vielä. Ja siitä saa Direct Injection Eco Power. Siellä tosiaan turbo hörsköttää siellä alhaalla. En näe, mutta siellä se turbo on. Tosiaan just turbo vaihdettu ennen kuin ostin tän, eli aika hyvässä kunnossa. Siellä se lukee 2.0 turbo. Elikkä juu, tällainen tää Saab on sisältä. Mä oikeesti tykkään siitä, että täällä on nää nahkapenkit. Nää tuo tähän sellasen niinku tosi hyvän niinku vähän arvokkaan fiiliksen tähän autoon ja näin, mutta toisaalta talvella nää penkit on kylmät ja kesällä ne taas on kuumat, että siitä voi päätellä, että onko hyvä vai huono vaihtoehto. Tosiaan sitten täällä ei ole mitään jalopuusisustaa, että mun muutama kaveri sanoi, että voi vitsi, tämä pitäisi olla jalopuuta, mutta mun mielestä on ihan kiva tällä tänä harmaana, mutta parhaiten sopisi ehkä mustana, että en tiedä, jos tää auto on pidempään, niin voisin sitä vähän projektoida, mutta no, ei oikeastaan ajattele, että toi on tuon värinen, niin ei se sillä haittaa. Tosiaan monitoimiratti löytyy, täällä on kaikki, voi vaihtaa radiokanavaa ja ääntä laittaa ja hiljemmalle ja vaihtaa tosta noita, mitä toi on kanavaa ja tosiaan vakionopeuden säädin löytyy. Tuolta on valokatkaisija. Tässä on sumuvalot eteen ja taakse. Täällä on yksi ominaisuus, mistä tykkään, eli tällainen mukitelija. Siis tää on aika 5/5. Täällä on tosiaan hanskalokero ja siellä on oikeasti hanskat tällä kertaa. Tää auto on tosiaan automaatti, eli tuossa on toi normaali D, mutta tuossa on toi manuaalipuoli. Eli täällä on tällaiset läpsyt, tuossa on miinus ja tuolla on plussa. Eli jos haluaa, niin voi olla tässä manuaalipuolella ja vaihtaa vaihteita niin kuin manuaalisesti täältä. Että toi on semmonen ihan hauska lisä, mutta käytännössä vähän turhaa, ettei sitä tuu paljon käytettyä ja näin. Mutta juu, sisusta on tosiaan kaikin puolin todella siisti. Katon verhoilu ei roiku eikä ole likainen ja täällä ei poltettu tupakkaa tai mitään, eli miellyttävän hajunen. Ja mun mielestä tässä autossa on tosi hauskaa, että tuossa on niin kuin fasten seat belt, ihan niin kuin lentokoneessa olisi. Ja joo, sit muita outoja ominaisuuksia, täällä on niin kuin night paneeli, eli näkyy vaan toi mittari tosta. Täällä on oikeesti niinku pelkästään lukuvalokin tossa. Toi on mun mielestä aika siistiä. Tää on mun mielestä tosi hyvä tässä valossa, että sen saa niinku kokonaan päälle. Tai sitten sen saa noin päälle, että silloin kun avaa oven, niin se menee päälle. Tai sitten saa kokonaan pois. Ja se on mun mielestä ihan kiva. Mun mielestä tässä on aika hassu ominaisuus tässä autossa, että jos haluu kontin auki, niin pitää painaa tuosta. Sieltä kuuluu ääni ja käydään se kontin kattomassa. Oho. Lähtee tunkki vähän liikkeelle. Pitäis se laittaa paremmin, elikkä siellä on tunkki. Joo, hyvin on. Siellä näyttäisi olevan tilaa ja sillain hyvä. Yksi juttu, mitä tähän pitäisi laittaa, niin noi kuramatot pitäisi ostaa, että nämä menee muuten vähän likaseksi ja noin, mutta tää on aika hauska. Täällä löytyy vielä kasettisoitinkin löytyy ja CD-soitin on tossa. Ja tästä autossa löytyy todella hyvät kaiuttimet, että voin suositella. Harmi vaan on, että mä en oikein tiedä saaks tän mankan vaihettua, että sais Bluetooth-mankan, koska nyt mä käytän näitä tällaisia niin kuin FM-adaptereita, että saa musiikkia ja nää välillä vähän lagaa, että
No tässä on itse asiassa Piltemo FM-adapteri, niin älkää ikinä ostako tätä, maksaa 20 ja siis aivan kauhea oikeesti. Tää on joku Kiinasta tilattu, 3 euroa maksaa, toi toimii oikeesti paljon paremmin kuin tää 20, että ei kai siinä. Täältähän saa säädettyä kaikki bassot, että tässä on ihan ok bassokin vakiona ja täältä pystyy kaikki feidit kaikki säätämään. Automaattinen ilmastointi löytyy penkilämmittimet eteen. Kaikki ikkunat on sähköisiä. Täältä löytyy todella mukava säädettävä selkä tai käsinoja. Ja tuota, siellä on tuon säälykylokero. En tykkää, kun tuo on kiiltävä, niin naama heijastuu sieltä. Mutta juu, elikkä tällainen perhefarkku tuli ostettua. Ja tota, joo, no perhefarkusta puheen ollen tuli mieleen, että tässä on tosiaan se RE85 softa ja tehoja on vähän nostettu, niin siinä on noin 240 heppaa eturenkailta. Että tota, voisin sanoa näin, että tää vehe kyllä lähtee ja tällä kyllä kerkiää, jos ei muuten. Silloin kun ostin Bemarin, ajattelin, että se Bemari olisi ollut hyvä auto, mutta se maksoi tosiaan 2 000 ja tämä auto ostettiin nyt 3 000. Ja voin sanoa, että en ajatellut, että 3 000 voisi saada näin hyvää autoa. Että tämä on kyllä oikeasti kuin ihan business-luokan autolla ajelisi ja näin. Ja tosiaan Bemarikin on vielä meillä, mutta se on tällä hetkellä huollossa ja sen jälkeen se lähtee myyntiin, että päästä siitä eroon. Kyllä tämä saappi on sen verran hyvä. Onhan se etuveto ja näin, mutta ei se haittaa, kun se vaan menee. Siis saappi on niin hyvä ajettava, se menee vaikka puuhun tarvittaessa. Mutta juu, tällainen auton esittelyvideo. Mä kuvailen tästä lähipäivinä ihan ajeluvideotakin, kun vähän paremmin kerkiään. Elikkä tänään on tosiaan torstai itsenäisyyspäivä, niin täytyy tässä vähän muutakin varmaan tänään puuhailla. Niin tota, saappeja aika paljon dissataan, mutta siis kyllä tää on semmonen auto, mikä oikeasti täytyy kokea. Että siis tän jälkeen, kun tän on ostanut, niin tietää, että halvalla voi oikeasti saada hyvänkin auton. Että siis tää on vaan oikeasti aivan täydellinen ja kavereidenkin mielestä siis aivan mahtava peli ja näin. Kerro ihmeessä kommenteissa, mitä oot tästä autosta mieltä ja kerro toki, jos itseltäs löytyy tällainen samanlainen saappi. Arvostaisin, jos jättäisit yläpeukun videolla ja iskisit kanavan tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Mutta juu, ei kai siinä. Mun nimi on Juhi Racing, tässä meillä on turposaappi. Me palataan taas joku päivä asiaa, se olisi tältä erää näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kiitti, hei!